Hyvää äitienpäivää kaikki äidit. Sehän on sitten, että matkalla matkukseen äitienpäivä keikalle ja suohan nähdään, että on siellä porukkoa vaan ei. No veikkasin kyllä itse, että ei siellä nyt hirveästi välttämättä porukkoa ole. Että sehän me sitten nähdään, mutta kiva, että pääsee keikalle. Keikalle näin sunnuntaina. Ensimmäinen osuus takana ja sitten linja-auton vaihto ja sitä ratkotaan. Nämä on kyllä semmosia hetkiä, että monesti toivoisi, että olisi se auto alla. Olisi se niin paljon helpompaa tehdä tätä matkaa. Odotella täällä linja-autoja tälle. Mutta vielä mennään näin. Toivottavasti ei loppuelämää tässä auton alle. 3.80 sunnuntaina. Täällähän suop niinku tunnisissa ei ole niin paljon kuin kerki. Että eihän tää nyt sinällään mitenkään hirveän kallista matkustamista ole. Sitten matkuksessa ja tässä on vielä tunti ja vartti aikkona. Eipä ainakaan tarvi hötkyillä tässä. Ei sen puoleen, olen allerginen kiireelle, että en tykkää yhtä kiirestä. Että jos vaan pystyn, niin todellakin aina nämä hommattien kyllä rauhassa ja nyt kyllä kerkki rauhassa tehdä. Tässä on aikkoa yli kyllä. Katsottapas tuossa, nää kun aina kesäaikkaan kun lähden, silloin kun minä menen yhtään pitemmälle keikalle tuolla, niin mulla on tuo matkalaukku mukana, missä on nuo kamat kulukkoon hyviä. Sitten on tämä kevyempi mikkiteline, mikä on puolet kevyempi kuin tuo se minun toinen mikkitellinen, mikä kestää vaikka hirmumyrsky. Mutta tähän nämä matkalaukkuun hyvin tavarat mahtuu, että siellä on välipalloja. Kaikki oikeastaan mitä tarvii. Ja itse asiassa ruokatermos tästä puuttuu nyt, että jos joskus on sekin mukana, että hirveen käteväksi on tämä kyllä. Tämä on kyllä hyvä setti ja männö linja-autossa ja junassa ja kaikessa sille hirveen hyvin, että tosi kätsä. Pitäisikö sitä tuonne sisälle lähteä pikkuhiljaa vähän kahtelemaan, kun meni maisemia. Ja täällä on itse asiassa yllättävän paljon enemmän porukkaa, mitä minä uumoilin. On. Ei muuta kuin sisällä. Matkustama se on aina tuntuu aina vähän niinku tulisi ulkomaille, kun tänne tullut. Tämä on tämmönen meikäläisille tämmönen aika hienon oloinen paikka. Eiköhän sitä ensimmäisenä käydä ostamassa vähän lisää ruokkoa. Ei tästä kumminkin tullut aika monen tunnin keikka. Kaikki näissä ennen kuin kotona on tuossa. Ei selviä ihan pelkillä banaanilla. Olisiko täällä fretsaa ja piirakka ja proteiinipatukka, niillä kyllä
Niitä minä kyllä pärjää. Mistähän tätä löytää? Fretsan. Olisiko sulla mitään vinkkiä? Ei ikinä. Rikkosin jossain maitota kahviosastolle. Käy vähän kattu. Työn kahvit. Löytyisikö tieltä Fretsa? Siinä. Eipä ole siinä. Sitten se on pakko olla tuolla maitohyllyssä. Niin monta kertaa ostanut, mutta ikinä minä en muista, että missä se on. No ei sitä ole kyllä tielläkään. Missä? Autokke. Profiili. Protiinipiirittelyn. Tuo minä otan, jos ei löydy nyt nää äkkiä. En ruppu. Jos ei tässä ole, niin... Joo, eipä tota löytynyt. Ei löytynyt. Tuo ihan... Mikä sieltä otetaan? Mansikka. Tuo jo ihan hyvä. Sitten toi proteiinipatu. Joo, mistäs minä nyt semmosen löydän? No Juha oli ehtimisen takana. Tiellä oli piilossa. Karme. Tuli melkein lenkki tuota. Lenkki heitettyä. Minkäs mä tätä otan? Onks täällä näitä minun luotta? Ja tuolapa on niitä. Tuttuja. Tuo otetaan toi. Saltyöt karamelle. Näillä mennään. Käy vähän katsoa tuo keikkapaikka, että missä sitä... Missä sitä oikein soitan? Se on täällä samassa paikassa, missä minä soitin täällä joulun. Hyvin kiitollinen matkukselle, että kiitos vaan kauppakeskus matkus, että on päässyt tänne soittamaan useamman kerran. Samalla saa promoottua omaa tuota taiteilijaa tätä työtäni. Niin äidille kukki. Kyllähän täällä menee tuntikaas, jos tänne tuota lähtee surffailemaan ajan kanssa, niin todellakin menee tunti. Tuossa tuo. Tilaa, missä minä tuon keikan soitin. Kyllähän minä sen saatan nytten nyt tässä. Tässä näin. Tämmönen keskus. Auki ottaa tämmönen. Ihan hyvä. Vielä on. Tässä 55 minuuttia aikaa. Jes. Syy vähän väliipalaa. Muista myös makeiden tuotteiden siirtymäjätumme,
Ennen muinoin niin olisi ollut aika poniikassa tämmöisestä keikasta. Mutta eipä ole ennen. Päinvastoin. Erittäin mukava ja liekessä, että pääsee soittamaan. Keikkapäivä on aina tästä taiteilijan työssä kruunun jalokivi. Ja alkanut päästä siihen pisteeseen, että ei tämmönen niinku esiintyminen matkuksessa, niin ihan sama, onko minä tiellä tai tuolla, ei jännitä. Mikä on hyvä asia. Kiva päästä vaan näyttämään tämmöistä lahjaa, mikä on saanut ja mitä silleen niin kehittää koko ajan lisää eteenpäin. Nöyrän innostunut olo tästä. On tää niin hieno. Ei muuta kuin otetaan nuo vehkeet pystyyn. Tartu kädestä käteen, laula sielusta sieluun. Kasa varmaan kylmään veteen, hyppää täysillä joutsen lauluun. Sillä sinä ja minä niin, teillä minä pystymme kuulemaan. Jos kuussa alkaa tuulemaan. Pääsisi tulemaan ja matkas elämäni, minun kelloni raksuttaa, pikkuhiljaa raksuttaa. Olen yksin täällä perjantain, vietän yksin täällä perjantain. Kallein hän on niin korvaamaton. Parhain hän on äiti mun. Luotas jos tie kerran. Ei muuta kuin linja auki. Tässähän oli viime lopun rupesi tulemaan sitten hyvin tuohon porukkoja. Kävivät sanoa, että kiitoksia. Kiitoksia yllätyksestä ja liikkeestä tuli sanomaan muutama työntekijä, että olipas kiva yllätys. Sehän musiikkia tänne. Hyvä. Hyvä näin. Nyt se on vaan kotimatka eessä ja keikat jatkuukin jo heti huomenna. Ei tässä kerki leppäilemään. Ei ole niin kova keikkatahti. Niin kuin joskus sanonut tuolla kuin viime vuonna. Että vaikka sattuu monesti noita keikkoja silleen, että on. Mitä joka. Tai monta kertaa viikossa, niin ei kyllä tunnu missään.
siihen tahtiin, mitä viime vuonna kerkesi tottua. Niin. Ihan hyvä keikka frekvenssi nyt. Yhtä ei ole noita... Veikko ja Vilma. Tulee juurikaan semmosia viikkoja, että ei olisi yhtä keikkoa. Ja niitä on. Joka viikko ja useampia. Joo. Tämäpä oli tämmönen. Tämmönen päivä tänne ja kiitos kun olit mukana. Ja teille uusille sanon siellä, että jos tämmönen taiteilijaelämä yhtä sille nappo, niin laitahan toki se kanava tilaukseen. Tai jos et laita tilaukseen, niin käy silloin tällöin kahtumassa, että mitä se Jone duunaalle. Tämmöstä tätä tullut. Milloinka on tämmöisissä ja milloin on kavulla ja milloinka on vankilassa ja milloinka on kirkossa ja soittamassa. Tämmöstä. Mutta nähdäänpä tuossa. Morjes.